lähtenyt jonnekin. Onko siellä mitään? Hei, katos! Kassaneiti! Juu! Että... jos sais pyytää, niin mä ottaisin vaikka... jotain juomaa. Palakitos. Jos teillä löytyy vielä siellä. Sitten mitäs teillä on? Onko jotain hyviä keittoja? Ja sitten... varmaan joku haluaa vielä jotain. Kukaan ei tullut haluaa mitään. Okei. Okay. Siinä on tilaus. Ja panokso. Niin, mä maksan luotolla. Paljonko tämä sitten ois? Ai, sä tuossa puhelevaa sorttia. No. Anteeksi, mä menen tässä kyllä valittaa sun pomolle. Saat varoittava esimerkki muille. Siis tuossa tulee hienosti varoittava esimerkki muille. Että kun Aija haluaa palvelua, hän saa palvelua. Tai käy noin.